Mä oon Elisa Kiiskinen ja asun tuolla Janakkalassa Kanta-Hämeessä. Ja valjakkokoiria oon harrastanut nyt tommoset vajaat 5 vuotta. Ja tällä hetkellä tarhasta löytyy 14 kappaletta koiria. Koirat on Alaskan huskeja, osa vähän karvasempia ja osa vähemmällä turkilla varustettuja houndiristeytyksiä. Mä oon käynyt Lieksassa kisaamassa aika paljon ja tavallaan sitä kautta on tutustunut täällä treenimaastoihin ja ihastunut aivan täysin. Täällähän on melkein ehkä voi sanoa, että Suomen parhaat reitit. Viime keväänä sitten alkoi niin kuin itämään ajatus siitä, että josko täältä joskus onnistuisi hommaamaan treenikämpän. Ja tuttujen kautta sitten pienen kyselyn jälkeen niin löytyikin tämmöinen talovanhus. Mä oon ollut täällä nyt kesällä vasta niin kuin yhteensä, tämä on nyt 3. viikko, että tosiaan niin tämä on hyvin tuore juttu, mutta tarhat on saatu pystyyn ja koirille kopit ja systeemit valmiiksi. Ja nyt sitten seuraavaksi alkaa sitten tämän talon kunnostaminen, mutta asiat tärkeysjärjestyksessä, eli ensin koirille hyvät tilat ja sitten katsotaan, että miten itse asustelee. Siis mä oon ensi talven virkavapaalla, joka alkaa marraskuusta. Että sitä ennen niin varmaan treenailen kotona, aloittelen elokuussa syystreenit, mutta sitten ensi talvena niin varmasti paljon vietän täällä aikaa vielä, että todennäköisesti käyn myöskin pohjoisessa. Pääkilpailu tulee olemaan East Pointin 6 koiran luokassa, niin se 100 kilometrin kilpailu, siihen tähtään. Ja sitten mulla on pentuja tuossa aikamoinen lauma, että niillä ajattelin ajaa sitten todennäköisesti jopa sprinttikisojakin, vaikka se ei varsinaisesti ole mun laji, mutta ihan niin kuin pennuille kokemusta. Tämähän on aivan siis idyllinen kylä. Siis tosi niin kuin mukava paikka ja tosiaan niin mökki on sillä tavalla hyvässä paikassa, että on oma rauha, mutta kuitenkin niin tämä ei ole ihan korvessa. Siellä on tosiaan talvena kävin treenaamassa, siellähän on myös upeat reitit ja nyt jos kaikki menee hyvin, niin se voi olla, että ensi talvenakin saa tehtyä semmoiset reitit, että periaatteessa täältä pääsee vaikka Hattuun saakka ajamaan, että katsotaan, kuin suunnitelmat edistyy. Mä haluan myöskin tätä kautta kiittää vielä talkooporukkaa, joka oli tekemässä tätä projektia, koska tämä koiratarhojen tekeminen pelkästään, niin tämä oli aika iso homma, että kiitos talkoolaisille ja ensi talvena nähdään harrastajien kanssa.